No niin, huomenta Joonas. Huomenta. Siellä hieno keli, aurinko paistaa, mutta Fiskarsin yllä saattaa olla hieman tummia pilviä tällä hetkellä, ainakin tämän juuri julkaistun tuloksen perusteella, niin haluatko pikaiset kommentit heittää siitä? Joo, kyllä. Eli Q2:lla Fiskarsin tulos oli kyllä aika huono. Et jos katsoo sitä liikevaihdon kehitystä, niin siellä vertailukelpoisesti konsernin liikevaihto laski 5% nyt Q2:lla. Niistä kahdesta segmentistä funktionaalissa kehitys oli vakaata ja se on siinä mielessä ihan ok, mutta sitten siellä living puolella niin vertailukelpoinen liikevaihto laski peräti 12% nyt Q2:lla, ja syyksi tähän annettiin epäsuotuisat markkinaolosuhteet tietyillä maantieteellisillä markkinoilla ja sitten myöskin vähittäiskauppaverkostoon tehdyt muutokset. Nämä olisivat niin kuin ajanut sitä liikevaihtoa selkeästi alaspäin siinä segmentissä. Just. Ja se tietenkin heijastuu sit myös tulokseen siinä livingissä, kun myynti menee noin huonosti. Kyllä. Mitä sitten, että tulos oli niin kuin sanoitkin, niin heikohko, mutta mitäs tulevaisuuden näkymät, niin miten näet ne nyt sitten tämän Q2-tuloksen jälkeen? Joo, no tietysti ensin täytyy muistaa se, että toukokuussa Fiskarsiltahan tuli jo tulosvaroitus, että silloin ohjeistusta laskettiin tämän vertailukelpoisen EBITA-kehityksen osalta. Ja vertailukelpoisen liikevaihdon osaltahan tämä nykyinen ohjeistus sanoo, että sen pitäisi pysyä tänä vuonna vakaana. Mutta nyt jos katsotaan sitten, miten tämä meni, tämä ensimmäinen vuosipuolisko, niin siellä on pikkusen reilu 3% tullut miinusta, joka just tarkoittaa sitten sitä, että jotta siihen ohjeistukseen päästään, niin sen kehityksen pitää vähintäänkin stabiloitua tai mieluummin kääntyä kasvuun H2:lla, jotta ei tule sitten toista tulosvaroitusta tänä vuonna. Just. Et siinä mielessä epävarmuutta riittää kyllä loppuvuodelle jonkin verran. Okei, no niin. Jäädään jännittämään tämän osalta loppuvuotta ja jatketaan muiden tulosten osalta päivää. Kiitos. Kiitos.